Moikka, mä oon Maija. Ja heippa, mä oon Heli ja me ollaan Suomen kokeneimpia äitiysfysioterapeutteja ja viikoittain tavataan meidän vastaanotolla äitejä, jotka on synnyttäneet sektiolla. Ja me ollaan huomattu, että useinkaan äidit ei tiedä sit ihan hirveän tarkkaan, että mitä siinä sektiossa sitten ihan oikeasti on tapahtunut. Ja senpä takia me ollaan tehty tämmöinen havainnollistava video teille, koska me halutaan, että tämä tärkeä tieto leviää. Ja kannattaa katsoa tämä video loppuun asti, jos sua kiinnostaa tietää, että miten sektiosta sitten se toipuminen lähtee liikkeelle silleen sutjakkaasti. Ensimmäisenä on iho. Ihon tehdään poikkiviilto. Ihon alla on usein keltaisen värinen rasvakudos, joka myös poikkiviiltoisesti avataan. Alla näkyy vatsalihakset ja faskia. Vatsalihakset ovat pystysuunnassa suorat vatsalihakset ja välissä linea alba. Ja linea albaan tehdään pystysuuntainen viilto, eli vatsalihaksia ei katkaista. Kun vatsalihakset levitetään sivuille, alta paljastuu vatsakalvo. Vatsakalvoon voidaan tehdä viilto molempiin suuntiin, eli joko horisontaalisesti tai pystysuuntaan. Ja vatsakalvon alta paljastuu kohtu. Näiden 5 kerroksen läpi mentyämme pääsemme vihdoin vauvan luokse. Kuten me luvattiin, meillä olisi sulle nyt vuosien ammattitaidolla tehtyä sisältöä aiheesta, jotta pääset toipumisessa hyvin vauhtiin. Eli me ollaan valmisteltu tämmöinen helppokäyttöinen verkkokurssi, johon me ollaan koottu kaikki tärkeimmät vinkit ja ohjeet sektiosta toipumiseen. Ja jos sä haluat tutustua siihen tarkemmin, niin klikkaa tuosta alla olevasta linkistä, niin pääset mukaan meidän matkaan.